siellä alhaalla on Ateena ja Akropolis ja kaikenkarvaisia raunioita ja museoita vaikka kuinka paljon, mutta niistä kuitenkin yksi nousee ylitse muiden omasta mielestäni, vaikka useimmissa museolistauksissa sitä ei mainitakaan. Keskellä turistiravintoloiden jatkumoa lähellä tietä ylös Akropolille on nimittäin Herakleidon museo. Se esittelee antiikin teknologiaa ja matematiikkaa. Siellä selviää, miten ne kaikki upeat antiikin rakennukset on tehty. Kaivettu pitkät kanavat, rakennettu kaiken näköisiä koneita, nostureista automaatteihin ja tähtitieteellisiin laskukoneisiin. Roomalaiset, he vain kopioivat ja Leonardo da Vinci vain paranteli näitä, mitä kreikkalaiset olivat jo tehneet. Evharisto,